Purjehdus on ollut hauskaa, välillä jännittävää ja mielenkiintoista. Joo, J70 olisi helppo vene aloittaa purjehdus, sillä siihen saa kivasti kaverit kyytiin ja se ei ole liian hankala vene purjehtia kuitenkin. Kaikki on aika simppeliä ja vene kulkee, mutta ei tietenkään liian lujaa. Tuo on niin kuin ihan erilaista, kun se vene liikkuu, vaikka olisi kevyt tuuli. Tuossa on tosi tarkkaa noista trimmeistä, että pääsee oikeasti hyvään vauhtiin. Saa miettiä, että missä tuulee, missä ei. Ja se on niin kuin ihan eri lailla saa ajatella sitä kokonaisuutta. Ja tulee mietittyä taktisestikin sitten, kun veneen käsittely on sillä tasolla. Eli just sun pitäisi lähteä purjehtiin J70, koska tää on hauskaa toimintaa, erittäin ympäristöystävällistä ja tässä on hyvät etenemismahdollisuudet ja tässä oppii joka ikinen sekunti, kun sä purjehdit sille.